Halo. Kreikan meri. Meri Kreikan. Täällä komissaario Touko. Onko Niko ja Pinja kotona? Ei asu täällä. Ai jaa. Mikäs sun nimi on? Erkki Sarvanta. Erkki Perkki. Onko sulla muksuja? Ei. Enää. Ai jaa. Hei, Erkki Perkki. Mehän voitais leikkiä sellaista leikkiä, että ei saa toistaa mitään, mitä toinen on äsken sanonut. Jooko? Mitä? Väärin! 25 pinnaa miinusta. Mä sanoin äsken mitä. Ei taida olla tuttu leikki. Ei. Taas väärin! 50 pinnaa miinusta. Mä sanoin ei. Sua ei vissiin taida tää leikki kiinnostaa. No ei taida. Tuplavirhe! 100 pata miinusta! 100 pata miinusta! Nyt mä suljen Hei, tappuvermen. älä pelää. Odota. Sä saat tästä palkinnon, odota vähän. Minkä palkinnon?